Tervetuloa takaisin sieltä jääkaapilta. Eli nyt pelataan elokuvan Neria, eli vanha kunnon Pictionaryä. Aiheena on elokuvien nimet. Ja mä aloitan piirtämisen. Okei, okay. Yes. Talo Jalavan varjossa. Maria, neitsyt Maria kulkee taloon luolan suu. Jeesus luolan suulla. Mikä tää on? Eiku niitä elokuva? Ai, tää on tää Darth Vader, ei Star Wars. Joo, hyvä, tää on hieno, hyvä Joonas. Yes. Hyvä. Toi on tää on hieno, tämä näin, nää hampaat. Hyvä. Sillä, joo. Mä katson ensin, että se on luolan suu, mutta se olikin, joo. Hampaat, joo. Oot sä nähnyt nää elokuvat? Mä oon sieltä täältä nähnyt niitä jotain, joo. Joo. Niin. Okei. Okay. Aha, jaha, no niin, no. Nyt lähtee. Okei, okay. Siinä on... Ei, mitä? Mitä tää on? Tää? Pappa, näyttää pavulta. Ei kun tää on dinosaurus. Tää on tää, missä oli Jurassic Park. Joo. Mikä tää on? Se, kakkaakse. Se on häntä, mutta eikö silloin, onko se sittenkin ehkä tämmönen pitkä vai minkälainen silloin? Oliko sillä häntä ollenkaan? Kyllähän niillä jollekin oli häntä, joo. Saaks tätä muokata vielä? Saat, te ihmiset on aika pienet. Tyrannosaurus, eikö sillä on pienet? Tää on Tyrannosaurus Rex. On hurja. Tosi hieno. Mä voisin ottaa tän omaksi sun. No, Joonakselle. Yes. Noin. Hyvä. No niin. Monta palloa laudalla. Meillä on 7-8. Onko tuolla mitään väliä? Tikkareita. Ihmisiä. Paljon ihmisiä. Voi että. Ihmiset auringon äärellä. Onko toi nyt joku emäntä? Tissit. Äiti. Kaikki äitini. Hotellit. Mikä se on? Appelsiinia ja... Ei joku... nyt... Pyöriä. Se on niinku äiti. Äiti lasten... monen lapsen äiti. En minä tiedä. No, toi ei. Ai, sanoit sä? Lumikki? Niin. Lumikki ja 7 kääpiä. Niin. Tässä mitä? Miten sä olisit sen? Mistä sä olisit lähtenyt liikkeelle? Mä olisin varmaan ehkä tehnyt paremman. Mä olisin tehnyt semmosen, sen lumikin kasvot näin. Ja sitten, siinä on tommonen tukka. Ja sitten tehnyt tänne sen kaulurin, mikä silloin. Niin siitä saa. Kyllä. Kun sillä on semmoinen kauluri. Kyllä. Sä et olisi esimerkiksi niinku 7 pientä ihmistä piirtänyt ollenkaan. Niin. Mm. No joo. Niin. Jotkuthan muistaa kaulurin siitä. Jaha. No niin, sitten lähtee. No niin. Ei, Rosi. Mikä tää on? Mikä tää ihminen? On? Noin. Ja ihmisen, sillä on... jolla silläkin on okay, lyhyet kädet. Onko tää, se on... Toi hana, ei. Ase, joo. Ampuu aseella, toi on tappava ase, ei, se mitä? Sillä on iso, se on mies ja alaston ase, hyvä! Erittäin hyvä! Ai hirveitä nää virukset! Ihan mahtavaa! Ai kamala, mikä näkyy. Oi. Näin se aika kuluu, kun on lystiä. Oli niin. Oikeasti aivan tosi ihanaa, että Pirjo tuli vieraaksi. Kiitos paljon. Kiitos.